Näin hänet monta kertaa päivässä. Luulen näkemän. Sai käydä joka kerta perusteellisesti. Yhtä syvästi petyn, kun se ei ollutkaan hän. Hän tajusi aina heti. Ajatus hyppäsi kevyesti, potkaisi sivuun, kääntyi ilmassa ja lähti juoksemaan toiseen suuntaan. Pääsi perille. Mennään. Mihin? Mihin vaan? Mennään vaan. Se oli seikailu, kun me käytiin kaupassa. Tehtimme mitä vaan. Se merkitsi jotain. Jos ostettiin tölkkiherneitä ja suolakeksejä, niin se oli se kerta, kun ostettiin tölkkiherneitä ja suolakeksejä. Kun hän oli kanssani, olin aina perillä. Se tuntui päässä ja varpaissa. Niin kuin puhdas tukka ja uudet sukat saunan jälkeen. Ihan hyvää. Valitsetkin vapaaleen. Toivon vain, että olisit onnellinen. On toisenkinlaista rakkautta. Paha rakkautta. Sitä, joka imee koko elämän. Mitä et voi tehdä ajattelematta häntä? Kaikki on joko pyrkimystä hänen luokseen tai hänestä pois. Tilanne on mahdoton. Sydämessä on nyrkin mentävä reikä. Hänen kätensä sopii siihen. Vain hänen. Kuolet, jos hän ottaa sen pois. Et ole vapaa. Etkä turvassa. Silti. Näen hänet monta kertaa päivässä. Luulen näkemän. Säikähdän joka kerta perusteellisesti. Yhtä syvästi petyn, kun se ei ollutkaan hän.